Tämä on Vaalit podcast. Tähän podcastiin kaikkien rekisteröityneiden puolueiden ehdokkaat voivat ostaa oman jakson. Jos haluat vieraaksi tähän podcastiin, ota yhteyttä vaalit@puhemedia.fi. Tervetuloa Vaalipodcastiin ja tänään meillä on vieraana Juha Järä Vantaalta. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Joo, oot tosiaan perussuomalaisissa ja tällä hetkellä kunnanvaltuustossa ja nyt oot sitten keväällä hakemassa sekä kunnan että tähän hyvinvointialueen valtuustoon. Kyllä vaan, Kerava Vantaa, tai Joo. Vantaa Kerava. Millainen tausta sulla on niille äänestäjille, jotka ei vielä tunne sua? No sanotaan näin, että työmaailman puolella mä oon tehnyt pitkän uran niin kuin myynnin parissa, erilaisen myynnin parissa, vähittäismyyntiä. Ja tällä hetkellä toimin Alkossa esimerkiksi on laillistettu trokari tavallaan, voi sanoa, ja jos se ihmisille kertoo paljon. Eli siellä, mutta sitten hyvin paljon myös järjestöpuolella on ollut esimerkiksi Isälasten asialla ry:ssä ja sitten vaikkapa tasa-arvoiseen neuvottelukunnassa edustamassa perussuomalaisia. Et monenlaista taustaa on tietenkin. Joo, se kiinnostaisi kysyä, että miten aikanaan sulle heräsi kiinnostus puoluepolitiikkaan lähtemiseen, että muistatko, että mitkä olisi ollut semmoisia jotain sytykkeitä tai aiheita, asioita, minkä takia halusit sitten lähteä puoluepolitiikkaan mukaan? Joo, kyllä se mulla taisi olla toi tämmöinen niin kuin sanotaan lastensuojeluun liittyvät asiat. Mä itse olen aikanaan joutunut käymään aika rankat ja raskaat huoltajuuskiistaprosessit ja siinä sitten nähnyt, kuinka niin kuin lasta vieraannutetaan ja mitä se aiheuttaa. Ja sitten tosiaan oli perustamassa tätä Isälasten asialla ry:tä ja siinä sitten hyvin paljon sitten jouduttiin niin kuin miettimään porukalla. Se oli semmoista tavallaan tämmöistä pioneerihenkistä työtä tavallaan sillä alueella, että me puhuttiin oikeastaan ensimmäisenä järjestönä lasten vieraannuttamisesta ja myöskin erolaisten vuoroasumisesta ja sitten lähdettiin loppaamaan niin kuin eri toimijoita näissä asioissa ja ennen kaikkea valistamaan, että se osoittautuikin sitten, että se ei ole pelkkää loppausta, vaan että eihän nämä monet viralliset tahotkaan tiennyt läheskään niin paljon kuin mitä me sitten oltiin saatu tai niin kuin tavallaan opittu niistä asioista ihan kansainvälistä tutkimusta myöten. Oliko aikanaan niin helppo tai selkeä sitten, että mikä puolue on lähimpänä? No joo, kyllä sitten sanotaan näin, että tämmöiset niinku maahanmuuttoon ja siihen liittyviin ilmiöihin niinku liittyvät asiat, niin totta kai ne niinku havahdutti, että mitä tässä niinku yhteiskunnassa tapahtuu, mitä Suomelle tapahtuu tällä kehityksellä että se oli varmaan itsellä yksi isompia vaikuttimia, koska se on niin kokonaisvaltainen asia. Siinä puhutaan valtavasta talousvaikutuksista ja myös turvallisuusvaikutuksista ja semmoisesta. Niin varmaan se oli niinku sit se syy, miksi perussuomalaiset oli se oma valinta. Joo, jos miettii nyt Vantaan kontekstissa sitten maahanmuuttoa, niin ihan semmoisia asioita, mitä sä oot itse havainnut nyt poliittisen uran ja miksei sitä ennenkin aikana, niin miten sä näet, että maahanmuutto on vaikuttanut Vantaaseen? No Vantaahan on niinku virallisestikin Suomen niinku monikulttuurisin kunta. Meillä on eniten vieraskielisiä niinku eri kieliryhmiä Vantaalla ja kyllä se sitten niinku tietenkin aiheuttaa niinku hyvin paljon niinku semmoisia törmäyksiäkin tietenkin sillä tavalla, että paljon puhutaan niinku hyvistä puolista, mutta jotenkin ei uskalleta puhua riittävästi ja rehellisesti niistä ongelmista, mitä se tuo mukanaan. Että se, että pelkästään vaikkapa nyt tulkkikulut, puhutaan jostain miljoonista. No ehkä se nyt laski hyvinvointialueen uudistuksen myötä sitten niin kuin alle miljoonaan, koska ne siirtyi sinne, mutta sitä ennen me puhuttiin yli 3 miljoonan tulkkikuluista pelkästään. Ja se on vaan pieni murunen siitä kaikesta, mitä verorahaa sitten kuluu siihen, että me tuodaan sitten enimmäkseen kuitenkin ihmisiä, jotka niinku, jos ne tulee töihin, niin ne sijoittuu pitkälti tuonne matalapalkka-aloille ja sitten valitettavan iso osa jää myös työttömiksi, niinku, että tästä on tilastotietoa, että tällä hetkellä Vantaan työttömistä lähes puolet käytännössä on vieraskielisiä. Ja sitten jos miettii sitä kieliryhmittäin varmaan, niin voin kyllä kuvitella, että siellä on iso hajontaa, että
Että varmaan tuolta esimerkiksi Intian suunnalta niin ehkä ihmiset työllistyy helpommin ja tulee suoraan jopa töihin Suomeen, mutta Lähi-Itä, Pohjois-Afrikka, niin siellä on sitten ryhmiä, jotka on niin kuin ihan yliedustettuna niin kuin työttömyystilastoissa, mutta valitettavasti myös rikostilastoissa. Totta. Onko sulla ajatuksia, että miten vaikka Vantaalla voitaisiin saada tätä maahanmuuttajien työllisyyttä ylös? Et esimerkiksi nämä kotouttamispalveluthan on yksi, mikä on kuntien vastuulla. Jos miettii, mitä ihan niin kuin kunta tekee veronmaksajan rahoilla, niin... Kyllä. Joo, siis nyt Vantaahan yrittää nyt semmoista tämmöistä pikakurssitusta jonkunlaista tässä, mutta en mä itse näe sitä nyt ainoana ratkaisuna. Ennen kaikkea tulee niin kuin keskittyä siihen, että toi kieli ja tämmöinen ylipäätään sopeutuminen Suomeen tapahtuu. Niin kuin, jos niin kuin suomen kieltä ei opita, meillä on niin kuin ihan liikaa edelleen kuntalaisia ja kansalaisia Suomessa ylipäätään, jotka on tullut vaikka 10, jopa 20 vuotta sitten, eivätkä vieläkään osaa suomea. Se on tilanne, joka mun mielestä ei pitäisi olla mahdollinen. Että aikanaan itse asuin tuolla Vantaan Korson Kulomäessä, vanhemmat rakensivat sinne omakotitalon, niin sinne tuli 70-luvulla näitä niin sanottuja venepakolaisia Vietnamista. Ja väitänpä, että siihen aikaan ei ollut 10% näistä nykyisistä niin sanotusta sopeuttamispalveluista. Ja niin ne vaan sopeutui sitten, menivät töihin ja yrittäjiksi oppivat kielen, kun näin piti tapahtua. Mutta eikä varmastikaan suomalaistakaan saa mitään hyvä, jos edes kieliopetusta, jos muuttavat jonnekin toiseen maanosaan. Eli ymmärsikö oikein, että edustasit enemmän sitä linjaa, että vähemmän rahaa kotouttamiseen jätetään se enemmän näiden maahanmuuttajien itsensä vastuulle? No kyllä mä käytännössä sitä edustan, mutta siis se raha, mitä kuitenkin, kyllähän sitä pitää olla, mutta sen käyttö tulee olla tehokkaampaa. Nyt me tuetaan kaikin mahdollisin tavoin, niin kuin meillä on niin kuin kieliopetusta, meillä on ihan jopa tonne erilaiseen niin kuin liikuntapuolen ja nuorisopuolen tukiavustuksiin, että se on hyvin tehotonta, että jos me annetaan vaikkapa jollekin somaliyhteisölle niin kuin kymmeniä tai satoja tuhansia euroja heidän omiin harrastekerhoihin, kun sen sijaan, että siitä voisi antaa vaikkapa puolet jo voimassa oleville niin kuin liikuntaseuroille esimerkiksi, jonnekka sitten suunnattaisiin, että he menisivät sinne mukaan vaikkapa jalkapalloon. Siinä samalla oppisi sekä kielen, kulttuurin ja säännöt ja tämmöisen sosiaaliset toimintamallit. Eli se olisi sitä paljon tehokkaampaa niin kuin sopeuttamista. Niin, sehän on ihan hyvä kysymys, ja taas mulle ei ole ihan varmaa tietoa, ja en tiedä onko kellään miten se menee, mutta just toi, että onko järkevämpää tukea ikään kuin erityisryhmänä jotain maahanmuuttajaa, vaikka just jotain somaliyhteisöä, vai sitten antaa yleisesti tuki kaikille nuorille ja ajatella tavallaan, että Somaliasta tulleet nuoret on ihan nuoria siinä, missä muutkin, ja tulkaa tänne muiden vantaalaisten nuorten mukaan harrastaa, eikä niin, että olisi joku heidän oma ryhmänsä. Että varmaan tuossa on just semmoisia, mitä voi kunta sitten tehdä painotuksia, että mihin niitä euroja annetaan. Ilman muuta joo, just näin, että sehän niin kuin on, että nyt ollaan menty niin kuin ihan liian pitkälle näissä tukitoimenpiteissä. Meillä on niin kuin koulunkäyntiavustajia, meillä on tulkkeja, sitten mennään oma ryhmäläisten kerhoon ja sitten mennään kotiin. Ja siellä kotona on muuten sitten monet äidit ja naiset sitten niin kuin ei paljon muualla olekaan. Eli kyllä me tässä vähän voidaan itseämme katsoa aika paljonkin, että miten tämä homma on hoidettu, miten se pitäisi hoitaa. Miten sitten Vantaalla tämmöinen, jos miettii kaavoitusta tai asuntopolitiikkaa, ja siihen liittyy siis maahanmuuttoon tai segregaation kautta, eli että toisille alueille keskittyy sitten hyvin paljon tietyistä kulttuureista tuleviin, niin miten sä näet tämän tilanteen Vantaalla? No Vantaa on menossa kovaa vauhtia siihen suuntaan, mitä Ruotsissakin on että meillähän on muutamia tämmöisiä alueita, Hakunilaa, Koivukylää tai Havukoskea ja Myyrmäkeä, Tikkurila. Näitä alkaa tulla yhä enemmän. Ne yleensä liittyy siihen, että on ne sitten niin kuin alun perin vuokra-asuntoja tai sitten sijoittajien niin kuin järjestämiä vuokra-asuntoja, niin yhtä kaikki maahanmuuttajat sitten niihin muuttaa. Kyllä ne niin kuin tilastoissa näkyy. Siellä näkyy niin kuin köyhyys, siellä näkyy ongelmat ja näin poispäin. Ja
kaikenlaisia erilaisia ohjelmia sitten joutuu luomaan näihin toimintamalleihin entistä enemmän. Eli tavallaan sitä rahaa yritetään pumpata sinne niin kuin tavallaan tietyllä tavalla ehtymättömään kaivoon koko ajan lisää. No, miten sä ratkaisisit tämän ongelman? No se on tietenkin hyvä haaste. Osittainhan se on ja pitkälti osalta siitä tästä niin kuin ihan koko maan tämmöisestä niin kuin maahanmuuttopolitiikasta, mikä nyt nykyinen hallitus tietenkin onneksi on ryhtynyt tiukentamaan ja ne vaikutukset toki näkyy viiveellä. Et siellä on niin kuin monenlaisia kiristyksiä, mitkä on ihan kaikkien kansalaisten ymmärrettävissä. No toki meillä on tiettyjä suuntia, mitkä ei sitten hyväksy niitä, mutta et sieltä kautta jo sitten tulee. Mutta sitten tietenkin tämä asuntopolitiikasta, jos puhutaan, niin meillä esimerkiksi Vantaalla ratikan myötä niin kuin aiotaan, tai on tarkoitus rakentaa iso määrä kerrostaloja per vuosi, joka vuosi, 30 vuoden ajan. Se on niin kunnianhimoinen tavoite, että en usko, että se koskaan tulee toteutumaan, mutta sitten näihin niin kuin todennäköisesti näiden rakentaminen ja ensinnäkin tämä niin kuin asutuksi saaminen, niin se ei voi perustua mihinkään muuhun kuin maahanmuuttoon. Ei meillä niin kuin loputtomasti riitä tuolta esimerkiksi maaseudulta tänne pääkaupunkiseudulle porukkaa, vaan tällä hetkelläkin jo Vantaan maahanmuutto perustuu oikeastaan ainoastaan tuohon maahanmuuttoon. Ja näin se on pääkaupunkiseudun kunnilla pitkälti ylipäätään ja kasvukeskuksilla. Niin tähän perustuu nykyinen asuntopolitiikkakin, eli 1+1 ja näin poispäin. Miten muuttaisit asuntopolitiikkaa? No kyllä tätä pitäisi siis ensinnäkin näitä justiin yksiöitä, kun rakennetaan pieniä yksityissijoittajille, jotka sitten laittavat vuokralle näitä, niin kyllä pitäisi enemmän niin kuin tämmöisiä perheasuntoja. Sitten me ollaan perussuomalaiset Vantaalla ollaan ajettu sitä, että ensinnäkin tämmöisiä pientaloalueita pitäisi niin kuin rakentaa lisää. Ja niitä pitäisi rakentaa, niin kuin Vantaalla on valtavasti peltoja, niin semmoisille, että meidän pitäisi saada niin kuin pikemminkin semmoisia hyvätuloisia veromaksajia Vantaalle, jotka sitten nostaisivat Vantaan talouden osaltaan pystyyn ja tietenkin myös Vantaan mainetta. Et vähemmän vuokra-asuntoja ja semmoisia, mitkä loppujen lopuksi muodostuu vuokra-asunnoiksi ja enemmän näitä pientaloalueita. Niitä Vantaa on onneksi kartoittanutkin niin kuin osittain meidänkin toivomuksesta, mutta enemmän pitää panostaa niihin todellakin. Jos otetaan semmoinen oletus, että 20 vuoden aikana Vantaa kasvaa reilusti nykyistä suuremmaksi kunnaksi väkiluvultaan, niin pidätkö tätä hyvänä kehityssuuntana? En oikeastaan. Se että pelkkä väkiluvun kasvu, niin se ei voi olla niinku semmoinen niinku itseisarvo. Nimittäin samalla heille kaikille pitää tarjota palvelut. Ja palvelutarve sitten taas omalta osaltaan aiheuttaa sitä rahan tarvetta. Ja sitten jos nämä rahan tarve ei kohtaa sitä, että kuinka paljon rahaa tulee. Meillä on nyt tällä hetkellä kova ristiriita ja se niin kuin on syvenemässä. Toki monesta eri muustakin syystä. Siellä on väestön ikääntymistä. Se on varsinkin hyvinvointialueella niin kuin iso haaste, mutta ei meidän kannattaisi niin kuin ehdoin tahdoin sitten kaataa niin kuin sankoon vielä lisää ongelmia. No viime talousarviossa niin Vantaan talous oli 50 miljoonaa euroa alijäämäinen. Niin tämän alijäämän kattamiseksi niin mieluummin leikkaisitko menoista vai nostasitko kuntaveroa? No ehdottomasti leikkaisin menoista. Sitähän me ollaan esitetty jo tässä monestikin. Että leikattavaa riittää. Ja jos verojen korotus, niin sen mä torppaisin ihan täysin. Siis jos mä aiotaan houkutella niin kuin veronmaksukykyisiä niin kuin asukkaita, niin se ei tapahdu niin kuin veroja korottamalla, että ihan yksinkertainen vastaus näin. Mitkä olisi sitten semmoisia leikkauskohteita niissä menopuolella? Mainitsen vaikka 3, jos tulee mieleen. No tietenkin itse toivon vielä, että tuo ratikka kaatuisi tarpeettomana, että me oltaisiin pärjätty tuolla runkopussilla 50-luvulle asti ihan tutkimustenkin mukaan. Järjetöntä heittää niin kuin hankkeisiin, mitkä ei tuota niin kuin rahaa niin kuin on luvattu, niin
rahaa, mutta ilman muuta siellä sitten löytyy varmasti muutakin tehostettavaa, että semmoinen turha hallintobyrokratia, sitä on varsinkin aluepuolella edelleen liikaa. Koko ajan paisutetaan erilaisia toimialojen, sinne lisätään virkoja. Kyseenalaistaisin kyllä niitä, enemmän pitäisi olla semmoisia määräaikaisia sopimuksia siellä liian helposti vakinaistetaan ja sitten kilpailutukset. Ne on niinku se yksi isoimpia ongelmia Vantaalla. Meillä on surullisen kuuluisia hankkeita, Kuusjärven savusaunat, Pulkkamäki 600 000, Grillikatos 600 000. 600 000 rakentaisi varmaan 2 kohtuullisen hienoa omakotitaloa, mutta vantaalaiset saa sillä rahalla Grillikatoksen Kuusjärvelle. Tämä on niin posketonta rahankäyttöä. Näitä esimerkkejä vaikka kuinka paljon lisää. Koirapuisto 500 000. Mä nostin valtuustossa siitä metakan ja 50 000 lähti niin kuin tosta noin vaan. Ihan hyvä, mutta silti mun mielestä se on edelleen ihan liikaa koirapuistosta, mikä on käytännössä aitaus. Kenen vastuulla tämä mielestäni se on? Että onko se vaan huonoa hankintaosaamista Vantaan kaupungin työntekijöillä vai kuka on vastuussa? Tätä me ollaan niinku perätty niinku tätä vastuukysymystä ja me ajettiin siellä korruptiovastainen ohjelma. Vantaa joutuu toteuttaa korruptiovastaisen ohjelman. Sitä vastustettiin. Perussuomalaiset oli ainoa, joka esimerkiksi kaupunginhallituksesta ajoi ja se meni läpi siellä, että perussuomalaiset hävisi. Mutta sitten kun se tuli kaupunginvaltuustoon, niin me nostettiin sitä metakkaa ja itse asiassa kokoomus ja demaritkin joutuivat sitten taipumaan, että suostumaan siihen, että kyllä se on laadittava. Vantaalla on pitkä korruptiohistoria. Piilokorruptio Suomessa on niin kuin monien tutkijoiden mukaan paljon. Kyllä näitä niin kuin asiat johtaa aina jonnekin sylttytehtaalle monesti. Kaikki ei tule tutkimuksissa esiin. Me voidaan ehkä lukea 10 vuoden päästä, mitä kaikkea Vantaalla on tapahtunut. Tällä hetkellä me ei vielä sitä tiedetä. No mitä sä nyt haluaisit sanoa äänestäjälle, joka kuulee tämän ja ehkä miettii, että joo, että semmoista tosiaan sitä korruptioa on, mutta mitä sitten, että nyt mä äänestän sinne vai uuden ehdokkaan ja mitä sitten tapahtuu? No 4 vuoden päästä taas sama tilanne, että todetaan, että on ollut jotain korruptio. Eli mitä konkreettisesti valtuustossa tekisit tämän korruption vähentämiseen? No niin kuin sanoin, tuossa toi korruptiovastainen ohjelma, siitä pitää sitten tehdä niin hyvä, että se hillitsee sitä. Siihen sisältyy tietenkin tämä kilpailutus ja hankinnat, että niitä tehostetaan oikeasti. Me ei voida mennä sillä trendillä, että meillä on niin kuin monesti kilpailutuksessa, meillä on jopa vain 1, korkeintaan 2. Eihän se ole niin kuin todellista, ei me puhuta silloin kilpailutuksesta, jos meillä on sellainen tilanne ja silloin kaikesta tulee ylihintaista. Tämä on niin kuin iso kysymys. Tietenkin äänestäjälle, mitä mä tässä sanoisin, niin on se, että ehkä pitäisi niin kuin pikkuhiljaa alkaa niin kuin miettiä, että tämä niin kuin Vantaan niin sanottu hallitus, mikä on monta kymmentä vuotta ollut voimassa. Puhun siis kokoomuksesta ja SDPstä. Ne on aina ollut isompia puolueita, jompikumpi. Ja käytännössä he toimivat sillä tavalla, että he niin kuin sopivat niin kuin vaalien jälkeen niin kuin nämä paikat, mitä kellekin kuuluu, ja pitkälti myös hankkeet, mitä sillä vaalikaudella tapahtuu. Nyt jos äänestäjät äänestää aina nämä 2 isointa puoluetta, jatkossakin aina vaan isommaksi, niin tämä Vantaan tauti todennäköisesti jatkuu. Joo, sitten yksi vielä näistä kuntakysymyksistä. Sitten on vielä pari hyvinvointialueeseen liittyvää kysymystä, mutta kuntien vastuulla tai tärkeä alue on myös tämä koulut. Kyllä. Miten kehittäisit vantaalaisia kouluja? Joo, kyllähän siihen on montakin keinoa. Sanotaan näin, että ryhmäkokoja pitäisi pienentää. Se on tietenkin jossain määrin niin kuin kustannuskysymys, mutta mun mielestä tärkeä panostuksen kohde, että jos rahaa saadaan kaivettua muualta, niin tässä on niin kuin ihan ykköskohteita. Sitten tämä inkluusio, eli se, että tänne vaikkapa nyt niin kuin oppilaita, jotka ei osaa edes suomen kieltä kunnolla, niitä pistetään sinne normaaliluokkaan ja he sitten vie siellä opettajan niin kuin aikaa pitkälti. Plus sitten nämä häiriköivät
oppilaat, niin meillä on niin iso ongelma tällä hetkellä kouluissa, että mun ikäiset ja monet nuoremmatkaan sukupolvet ei voi edes ymmärtää, mitä siellä tapahtuu. Ja sehän vaikuttaa suoraan sitten näihin oppimistuloksiin esimerkiksi poikien kohdalla ja ehkä tytöillä sitten tämä matematiikka, mutta pojilla lukutaito ja näihin asiat, joihin kaikki pohjautuu, niin nehän pitää saada kuntoon. Ja Vantaalla me ollaan vielä siellä synkemmässä päässä Suomen kunnista. Ehkä se johtuu osittain tästä vieraskielisyydestä, mutta ei sitä voi pelkästään sen syyksi laittaa. Niin Vantaallahan on tapahtunut myös näitä traagisia tapahtumia koulussa tässä viime vuosina. Niin näetkö sä, että nämä olisi heijastumia tavallaan laajemmista ongelmista vai vaan jotain tämmöisiä sattumia? Kyllähän ne on, totta kai ne on heijastumia laajemmista ongelmista. Et sanotaan näin, että tämmöinen lasten ja nuorten tämmöinen psykologinen apu ja hätä, se on ihan todellista. Mutta se, että meidän vaikka tämmöistä psykologisia palveluita pitää lisätä, niin niilläkään ei kaikki ratkea, vaan meidän pitää näihin perusasioihin saada se fokus. Eli just näihin, että siellä on mahdollisuus rauhassa oppimiseen. Et tässä on nyt esimerkiksi edellinen maan hallitus tehnyt niin karmaisevia virheitä ja niitä nyt sitten niitetään sitten eri kunnissa, mutta on sekä maatasoiden, eduskuntatason, hallitusohjelmatason hankkeita, mutta sitten pitää saada kuntiin myös omia. Joo, no sit sä oot myös kunnanvaltuuston lisäksi hakemassa tähän hyvinvointialueen valtuustoon, eli Vantaa-Kerava hyvinvointialue, niin mikä sua motivoi nyt hakemaan sit myös tänne? No sanotaan näin, että mulla on aika paljon osaamista noista lastensuojelukysymyksistä, perhetyöstä, noista järjestöpohjalta ja sitten mua huolestuttaa kovasti esimerkiksi omien kokemusmaailman kautta tämä vanhustenhoidon tilanne. Mä jouduin oman äitini hoivakotipaikan puolesta tekemään valtavan työn. Kerta toisensa jälkeen siellä tehtiin tämmöinen palvelutarpeen selvitys ja sitten se ei kuitenkaan johtanut mihinkään. Sitten tämmöinen ihminen, joka enää pärjää kotona, niin joutuu olemaan kotona, koska järjestelmä ei toimi. Ja näistähän me ollaan nyt luettu lähiaikoina, että on ihmisiä jopa kuollut. Joku on lähtenyt hortoilemaan kotota ja olipa yhdessä uutisessa, että hänen äitinsä on edelleen kateissa 1,5 vuotta ollut. Että tämmöisiä tarinoita, niin ei se, että meidän ihmiset, jotka on tämän maan rakentanut ja tehnyt meille siitä hyvän, niin se, että nämä nykysukupolvet sitten tuhoaa sen aika nopeasti, niin kestämätön tilanne. Että kyllä mulla on hyvin paljon paloa siihen. Että mä oon tehnyt noita aloitteitahan, mä oon tehnyt Vantaan valtuustossa, jos on eniten, niin vähintään toiseksi eniten. Että sanotaan näin, että mä olen kohtuullisen ahkera ihminen, niin kuin mä annan kaikkeni tuolla politiikassa. Ihan yön pikkutunneilla asti, että perehdyn niihin asioihin. Niin. Joo, meinasinkin just kysyä, että miten olet ajatellut, että riittäisi aika sit sekä kunta- että aluevaltuustotyöhön? Joo, kyllä. Mä oon omasta mielestäni hyvä ajankäyttäjä ja tosiaan mä uhraan sitä vapaa-aikaa. Mä en mene painelle sinne vaan nappuloita tai sillä tavalla lukematta esityslistoja, miettimättä mitä siellä on tärkeää, mitä voisi tehdä, mitä voisi muuttaa. Et se into on niin kova, että sen takia mä uskon, että tulisi hyvä aluevaltuutettukin musta kyllä. Joo, onko sulla valmiita ideoita tai ratkaisuja tänne hyvinvointialueelle vai meetkö enemmän sillä mentaliteetilla, että nyt tavallaan selvittämään, että mitkä ne ongelmat ja kipukohdat siellä on? No joo, on mulla joitakin, mä en nyt tässä ehkä niitä tuo vielä esiin semmoisia ideoita, mutta totta kai en mene myöskään napit auki niin sanotusti, että kyllä pakko ottaa selvää, katsoa se tilannekuva ja sitten vetää omat analyysit ja sitten tarjota ratkaisumalleja, mitä niihin löytyisi. Et näin mä oon tehnyt Vantaan kaupunginvaltuustossa, niin saman toimintamalli pitkälti tulee varmaan aluevaltuustossa sitten kysymykseen. Joo, onko sulla sitten, jos miettii pidemmän tähtäimen tavoitteita politiikassa, niin monillahan just kunnan tai aluevaltuusto voi sitten toimia, ja jos siellä menestyy, niin ponnahduslautana sitten eduskuntaan, mutta ootko pidemmällä tähtäimellä
miettinyt, että onko tavoitteita ihan niin sanotusti ammattipoliitikoksi asti? En mä pois sitä sulje, että sanotaan näin, että jos mandaattia tulee, jos tulee selkeä vahva mandaatti tämmöiselle asialle, niin mikseipä, että kyllä se niin kuin kiinnostaisi tuommoinen lainsäädäntö ja talouteen niin kuin laajemminkin vaikuttaminen toki, mutta ei nyt haukata liian isoja paloja kerrallaan. Askel kerrallaan. No nyt vielä loppuun, niin jos joku äänestäjä haluaa vielä lisää lukea sun teemoista tai sitten jopa kysyä sulta jotain, niin onko jotain kanavaa, mistä susta saa vielä lisätietoa? Joo, kyllä mulla on niinku, kotisivut on niinku www.juhajara.fi ja sitten mä oon aktiivinen toki myös tuolla somen puolella Facebookissa ja TikTokissa ja jonkun verran Twitterissä, mutta kotisivulta löytyy sitten yhteystiedot, ihan voi yhteydessä olla kyllä suoraankin. Hyvä, kiitos haastattelusta Juha ja tsemppiä vaaleihin. Kiitos.